Hei vaan hei! Tervetuloa Moni ja Davon kanavalle! Tähän tarinaan liittyy vahvasti alkoholi, ja tähän alkuun haluan jo kehottaa teitä, älä juo alkoholia! Se on typerää, se pilaa sun maksan ja kroppan ja kaiken. Älä tee sitä. Itse tässä tarinassa sitä tein, ja välillä saatan riipasta vielä tähänkin päivään asti kännit. Mutta älä tee sinä sitä. Tee niin kuin mä sanon, älä tee niin kuin mä teen. Itsekin olen vähentänyt alkoholin käyttöä ihan siis todella suurella kädellä, että en enää pyöri baareissa niin kuin joka viikonloppu niin kuin aikaisemmin on tullut käytyä, mutta ei enää. No niin kaikki, pitäisikö meidän yhdessä tehdä Sober Finland? Tässä tarinassa mä kerron siitä, kun mä menetin mun muistin. Ja tarina saa alkuunsa GUM-risteilyltä, mutta ihan alkuun haluan kertoa sen, että olen kokenut merelläkävijä. Meidän perheellä oli, silloin kun mä olin lapsi, purjevene, jolla me purjehdittiin joka ikinen kesä. Silloin kun veneellä oltiin, niin ei ole ikinä tullut mitään matkapahoinvointia tai mitään tällaista, että siellä on, vaikka on ollut ihan hurjissa aalloissa, niin aina on ollut hyvä olo. Mutta sitten mä oon huomannut, että niinku, mitä vanhemmaksi mä oon tullut, sitä enemmän ongelmia mulla on siellä merellä. Että jos niinku laivalla on ja se kiikkuu ja kaakkuu, niin vielä muutamankin päivän jälkeen saattaa olla sellainen fiilis, kun tulee kotiin, että vielä mä kaakun tuolla merellä. Ehkä on joku sisäkorvajuttu kehkeytynyt jossain vaiheessa elämää, I don't know. Mä oon hommannut sellaiset pahoinvointirannekkeet, jotka painaa jotain akupunktuurista kohtaa, joiden kanssa ei tule matkapahoinvointia. En mä tiedä, onko se täyttä placeboa vai ihan oikeata hommaa, mutta mua se auttaa. Aloitetaan. Eli minä ja Irene päätettiin, olisikohan ollut joskus vuonna 2015 tai 2016, lähteä GUM-risteilylle, eli giganttisen orgastiset opiskelijoiden megabileet. Hyvä nimi mun mielestä. Ihan suorastaan niin kuin soljuu ulos suusta tuo nimi. Se on siis opiskelijoiden megaristeily, että siellä on tuhansia opiskelijoita bilettämässä. Ja voitte vaan kuvitella, kuinka railakasta meininkiä siellä on, että oikeasti siellä biletetään ja biletetään aamusta yöhön. GUM-risteily ainakin silloin oli 2 yötä, että sinne sai ostaa joko 2 yön lipun tai 1 yön lipun. Ja me oltiin ostettu se 1 yön lippu. Kun laiva saapui Turkuun, siellä kuulutettiin, että hei teille, joilla on 2 päivän liput, menkää laivan kääntöbileisiin tonne johonkin baariin tässä laivassa. Ja me kuultiin se ja oltiin silleen, wow, tää jatkuu vielä. Ja me kipitettiin nopeasti infon kautta hommaamaan meille 2 päivän liput. Ja jatkettiin sitten biletystä sen toisenkin päivän. Nämä pippalot oli oikeasti ihan sairaan kivat. Siellä tavattiin ihan hurjasti sellaista samankaltaista poppoota, jotka tykkää bailaa, bilettää ja tehdä vähän kreisejä hommia. Sitten liityttiin yhden porukan kanssa yhteen ja hengailtiin niiden kanssa sitten tää toinen ilta. Yhdessä vaiheessa me mentiin tämän porukan kanssa sinne a la carte -ravintolaan syömään. Ja siellä me huomattiin, tuolla on biledani! Koska ollaan tällaisia hullunkurisia naisia, niin me haluttiin pränkätä tietenkin biledania. Me kutsuttiin tää tarjoilija siihen meidän pöytään ja pyydettiin sitä tuomaan biledanille tyhmin drinkki, mitä me keksittiin, eli sininen enkeli. Ja sanottiin tarjoilijalle, että älä sit kerro, että se tuli meiltä. Hyvä pränkki, bro. Hetken kuluttua, kun se oli tehnyt sen sinisen enkelin, niin se vei sen sinne biledanin pöytään. Ja sit biledani nousi sille puoliksi ylös sille kiitos. Ja sit meidän pöytä vaan repes kikattelus. Nyt me kyllä näytettiin sille kunnon prank. You got pranked, bro. Aikamoisia jekuttelijoita. Koko se 3 päivää, kun me oltiin siellä merellä, 2 yötä, 3 päivää, niin oli ihan hullu myrsky käynnissä. Että se laiva oikeasti kiikkui ja kaakkui ihan kuin viimeistä päivää. Mutta siitä ei välitetty, koska itsekin oltiin vähän vinksin-vonksin siellä. Me siis biletettiin aivan täysiä ne 3 päivää, kun me oltiin siellä. Ja hauskaa oli. Ai niin! Siellä laivalla esiintyi Roope Salminen ja Mikele ja koirat. Mä tapasin 2 tyttöä siellä, ja ne molemmat väitti olevansa Roopen tyttöystävä. En sitten tiedä, että puhuuko kummatkin totta vai kummatkin palturia. Fun fact. Sitten laiva tuli satamaan ja me lähdettiin kotiin. Ja tietenkin kotimatkalla vielä biletettiin yhteishengessä näiden muiden bilettäjien kanssa. Sen hurjan merenkäynnin ja sen biletyksen takia mulle tuli elämäni pahin krapula. Mulle ei ole tähän päivään asti
tullut samanlaista olotilaa kuin sen jälkeen. Tämä oli siis 2015 ja mulla ei siis siinä vaiheessa vielä koskaan tullut krapula. Vaikka olin juonut alkoholia paljonkin, niin ei tullut koskaan mitään olotiloja. Mutta tämän jälkeen oli ihan kauhea olo. Ja se ei tuntunut loppuvan millään. Et mulla meni se seuraava viikko kokonaan ihan täysin sumussa, koska mulla oli vaan niin paha olo, että niinku mitään en pystynyt tekemään. Mä olin literally koko viikon sängyssä vaan makasin. Mä olin siis koulussa tässä vaiheessa, niin missä se sitten viikon koulua. Ja sen merenkäynnin takia ja sen hirveän krapulan takia, niin mulla tuntui siltä, että mä olisin siellä laivassa kiikkumassa ja kaakkumassa kokonaisen kuukauden. Mä kävin tämän takia vielä lääkärilläkin, koska mä en voinut uskoa, että niinku yhdestä laivareissusta voi olla kuukauden huojuminen, mutta ei tullut mitään tuloksia sieltä lääkäriltä, niin kyllä se varmasti siitä risteilystä johtuu. Miettikää kuukauden krapula 3 päivästä. Välttäkää sitä alkoholia, se on myrkky. Kun tää mun huojuminen oli vihdoinkin loppunut, eli noin kuukauden kuluttua, yksi päivä mä olin matkalla kotiin koulusta. Mun koulu oli siis Ruskeasuolla ja mä asuin itse siinä vaiheessa Jakomäessä. Mun kotimatka kesti siinä vaiheessa about tunnin. Mä istahdin bussiin, olin siinä hetken, ja kun salama kirkkaalta taivaalta, tadam! Mä olin Jakomäessä S-Marketissa. Mulla ei ollut pienintäkään aavistusta, että miten ihmeessä mä nyt katapulttasin tänne. Mä istuin just äsken bussissa mun koulun lähellä, ja nyt mä olen tunnin päässä Jakomäessä. Ja mun ei pitänyt lähteä kauppaan, mun piti mennä kotiin. Mä olin aivan täysin shokissa siinä vaiheessa, kun mä olin siellä kaupassa, kun mulla ei ollut niinku pienintäkään hajua, miten mä jouduin sinne. Mä sitten kävelin kotiin sieltä kaupasta, olin ihan äimänkäkenä, että mitä hittoa just tapahtui. Ja kotona mä päättelin, että mä oon varmaan ollut vaan ihan täysin omissa maailmoissani ja väsynyt. Että menin sitten vahingossa kauppaan ja vaan unohdin sen matkan. Pari päivää kului tästä tapahtumasta. Mä olin koulussa. Ja koulun jälkeen mun piti mennä ottaa tatska keskustaan. Mun piti ottaa tähän kämmeneen sellainen aurinko. Mä olin vielä koulussa tunnilla ja taas, tsadam! Mä oon yhtäkkiä keskustassa. Mulla ei siis taaskaan ollut pienintäkään hajua, että mitä on tapahtunut sen välillä, kun mä olin äsken koulussa ja nyt mä oon täällä. Miten mä oon tullut tänne? Onks kulunut paljonkin aikaa? Miten mä oon käyttäytynyt? Mitä tapahtuu? Mun pään sisällä se siis tuntui siltä, että niinku yhtään aikaa ei ollut kulunut. Että mä vaan täysin niinku singahdin paikasta toiseen. Siinä vaiheessa mä olin oikeasti tosi peloissani, koska tää oli jo toinen kerta, kun tää tällainen muistinmenetys tapahtuu parin päivän sisään. Eli se ei ollutkaan vaan sellaista omaa hajamielisyyttä ja väsymystä silloin ekalla kerralla, vaan nyt on oikeasti jokin pielessä. Mä soitin sitten isille ja kerroin, mitä tapahtui, ja se tuli samalla sekunnilla hakemaan mut ja vei mut sairaalaan. Siellä sairaalassa mä sitten soitin sinne Tatskamestaan ja kerroin tämän tilanteen, että nyt mulla on joku ihmeellinen sairaskohtaus meneillään, että en pääse ottamaan tatskaa nyt. Ja ne ei uskonut mua, niin mä jouduin maksamaan peruutusmaksun saatana mun pienistä opiskelijan roposista. No, mä ymmärrän, kyllähän tää kuulostaa aika uskomattomalta. Mulla siis muissa asioissa toimi muisti täysin normaalisti, että niinku, muistin kaikki keskustelut, muistin mitä koulussa oltiin käyty läpi ja niinku kaikki oli täysin normaalisti muuten, kun nämä 2 kertaa, kun mä olin singahtanut paikasta toiseen. Siellä sairaalassa mut kiiretettiin kaiken maailman magneettikuviin ja aivokäyrään ja siis kaiken maailman testit multa otettiin. Mä ja isi oltiin yhteensä 12 tuntia siellä sairaalassa. Välikommentti. Silloin kun mä olin pieni, niin isi poltti tupakkaa. Se on siis vuosikymmenet polttanut tupakkaa. Mutta sitten kerran äiti sanoi sille, että toi haisee pahalta. Ja sitten se lopetti. Se lopetti kuin seinään. Niin siinä vaiheessa, kun me oltiin tuolla sairaalassa, niin isi ei ollut polttanut 15 vuoteen. Mutta se oli niin hermostunut ja peloissaan tästä tilanteesta, että silloin kun mä olin lääkärin seurassa, niin se kävi ostaa itsellensä askin röökiä. Ja poltti sitä röökiä silloin, kun mä olin lääkärin seurassa. Se luuli, että mä en huomaisi, mutta kyllä mä se haistoin. Siis kyllä mä ymmärrän. Kyllä mäkin, vaikka mä en polta tupakkaa, niin jos mä oon ihan sairaanvihainen tai hermoissani tai tälleen, niin mä saatan kyllä pummata joltain tupakan. Niin, ja siellä sairaalassa mulla oli silloinkin jo oranssi tukka ja mä ehkä pukeudun vähän hippimäisesti, niin ne oletti, että mä olen kasvissyöjä ja niillä ei ollut siellä mitään kasvisruokaa. Et ne sitten kehitteli mulle sellaisen paahtoleivän, jossa oli raastettua kaalia päällä.
Ja eihän mä nyt silloin uskaltanut sanoa yhtään mitään, että hei, kyllä mä voin syödä ihan niitä normiruokia. Koska olin nuori ja hölmö, niin mä vaan olin silleen, okei, kiitos. Sitten kun se 12 tuntia oli kulunut ja mä olin käynyt kaikissa testeissä, mitä ne vaan keksi, ja missään testissä ei ollut mitään poikkeavaisuuksia, niin mut päästettiin pois sieltä sitten. Kyllä mulle sitten määrättiin vielä muitakin erikoislääkärikäyntejä sen jälkeen. Sen jälkeen näitä aikahyppyjä tapahtui mulle noin 2 kertaa viikossa. Et mä olin jossain paikassa ja sitten PAM! Mä olin jossain aivan toisessa paikassa. Ja aina se jotenkin sattui tapahtumaan silloin, kun mä olin yksin. Että siinä ei ollut ketään mun seurassa, jolta mä voisin kysyä, että mitä hittoa äsken tapahtui. Ja sen takia mua pelotti kans ihan kauheasti, että niin kuin, mitä tässä voi tapahtua. Mistä mä havahdun seuraavaksi. Ja miten mä käyttäydyn silloin, kun tää tapahtuu. Ja mä olin ihan todella, todella peloissani. Sitten kun oli kulunut noin 1,5 kuukautta siitä, kun ensimmäinen aikahyppy tapahtui, niin minä ja mun sisko oltiin rimpsalla kaikussa. Ja ilta meni aivan tavallisesti, että me höpöteltiin ihmisten kanssa ja puhuttiin keskenämme ja käytiin tanssimassa. Ja tälleen, että niinku ihan täysin normaali ilta oli. Sitten yhdessä vaiheessa me istuttiin siellä ulkotilassa ja sitten PAM! Se tapahtui taas. Mä havahduin siitä, että me oltiin istumassa aivan eri paikassa kuin missä me oltiin äsken. Ja siinä vaiheessa mä aloin itkemään ihan hulluna ja kerroin mun siskolle silleen, että mä en tiedä missä mä oon, mä en tiedä mitä tapahtuu. Mitä on tapahtunut? Vihdoinkin siinä oli ihminen mun kanssa, joka pystyi kertomaan mulle, että mitä on tapahtunut, joka oli helpottavaa. Irene kertoi, että siinä oli kulunut ehkä joku 20-30 minuuttia siitä, kun me oltiin siellä ulkona istumassa. Ja se kertoi, että mä oon käyttäytynyt täysin normaalisti, että mä oon heittänyt normaalisti läppää, mä oon ollut ihan oma itseni siinä aikana. Että niinku mitään erikoista se ei nähnyt mun käytöksessä missään vaiheessa. Mä kävin sitten muutamia kertoja vielä erikoislääkärillä tämänkin jälkeen, mutta koskaan ei löytynyt yhtään mitään poikkeavaa. Noin 3 kuukautta mä sain noita muistinmenetyksiä noin 2 kertaa viikossa. Joka kerta pelotti ihan yhtä paljon. Mutta sitten ne loppu seinään. Mä oon itse omasta päässäni miettinyt, että sen on pakko olla se risteily, joka ton aiheutti, koska mulla oli niin kauan sitä huojumista sen jälkeen. Ja senhän on pakko olla se, koska mitään muuta mun elämässä ei ole tapahtunut siitä pisteestä siihen, milloin nämä muistihommat alkoi. Pakkohan sen on olla se. Toki mä olin ottanut muutama vuosi ennen tätä tapahtumaa sikainfluenssarokotteen, joka oli aiheuttanut monille neurologisia ongelmia, että oli tullut narkolepsiaa ja sun muuta. Et toki se saattaa myös olla se. Mutta who knows, en tiedä. Silloin kun mä otin sen sikainfluenssarokotteen, niin mä ainakin tulin ihan todella kipeäksi siitä. Ja monille tuli se narkolepsia, niin kyllä mulle sen jälkeen, kun mä olin ottanut sen rokotteen, niin alkoi kans tulla sellaisia, että mä saatoin oikeasti nukahtaa ihan minne tahansa. Silleen kesken vaikka lauseen yhtäkkiä. Mutta en käynyt koskaan testeissä sen takia, tai missään, koska saattoi olla, että olin vaan väsynyt. I don't know. En mä muistaakseni ollut edes mitenkään erityisen väsynyt silloin, kun näitä nukahtamisia tapahtui. Kerran, fun fact, mä olin metrossa ja mä seisoin, mutta siis nojasin siihen ihme lasiseinään. Mä nukahdin seisalta. Kyllä mä sitten heräsin siihen, kun mun polvet notkahti. Muutaman vuoden päästä näistä tapahtumista, niin mulle tapahtui uudestaan muistinmenetys. Mutta se on tarina toiselle kerralle. Kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti tykkäsit. Like and subscribe!